uusi sydän. Toivottavasti et luule, etten tee muuta kuin haaveilen siitä, miten hyppään pois tästä pyörätuolista. Ojennan kirkastetut sormet ja varpaat ja hyppään seipään avulla yli helmiporttien. Vaikka minua kovasti viehättääkin ajatus päästä pois tästä pyörätuolista, se ei silti ole minusta parasta, mitä taivaassa on. Voin sopeutua siihen, etteivät jalkani ja käteni tottele. Minulle kädet, jotka kieltäytyvät poimimasta esineitä, vaikka mielelläni kuinka komentaisi niitä liikkeelle, ovat elämän tosiasia. Tulen toimeen tämän asian kanssa. On kuitenkin jotain, minkä kanssa en tule toimeen. Itse asiassa, mitä vanhemmaksi tulen ja mitä lähemmäksi taivasta minua vedetään, sitä vähemmän pystyn siihen sopeutumaan. Olen kyllästynyt ja väsynyt taisteluun lihan kanssa. Toisin sanottuna vangittuna synnin laissa, joka minun jäsenissäni on, niin ettei lihani toimi siten kuin käsken. Niin huomaan siis itsessäni minä, joka tahdon hyvää tehdä, sen lain, että paha riippuu minussa kiinni. Sillä sisällisen ihmiseni puolesta minä ilolla yhdyn Jumalan lakiin, mutta jäsenissäni minä näen toisen lain, joka sotii minun mieleni lakia vastaan ja pitää minut vangittuna synnin laissa, joka minun jäsenissäni on. Minä viheliäinen ihminen. Roomalaiskirja 7, jakeet 21-24. Juuri tästä syystä parasta taivaassa tulee olemaan täysin puhdistettu sydän. Muistan sen joka kerta, kun luen kauniit tunnustukseen liittyvät sanat anglikaanisesta rukouskirjeestä.
kirjastoa. Kaikki valtias ja kaikkein armollisin Isä, olemme eksyneet ja poikenneet harhaan sinun teiltäsi kuin kadonneet lampaat. Olemme noudattaneet liikaa oma sydämemme keksintöjä ja haluja. Olemme rikkoneet sinun pyhiä lakejasi vastaan. Olemme jättäneet tekemättä sellaista, mitä meidän olisi pitänyt tehdä. Ja olemme tehneet sellaista, mitä meidän ei olisi pitänyt tehdä. Eikä meissä ole terveyttä, olemme kurjia syntisiä. Rakasta näitä sanoja, samalla vihaan niitä. Olen uupunut tunnustamaan tätä jatkuvasti. Inhoan syntiä. Minulle tuottaa tuskaa eksyä ja harhailla, tehdä sellaista, mitä minun ei pitäisi tehdä. Lysähtää aina kasvoilleni lokaan, murehtia sitä, että rikon Jumalan vastaan, vaikka rakastan häntä. Sydämeni on tahrautunut ja likaantunut, ja se ajaa minua polvistumaan Herran eteen, ainakin vertauskuvallisesti. Outoa tässä on se, että mitä lähempänä olen Jeesusta, sitä kuumemmaksi taistelu käy. En ole koskaan tuntenut olevani niin tämän taistelun etulinjassa kuin silloin, kun ylistän Jumalaa. Kesken ihailevan rukkoukseni tai ylistyslauluni sydämeni alkaa vaeltaa ja alan ajatella jotain kurjaa. Minun on oikein kouraistava aortasta sydäntäni ja tuupattava se rintamaan kerran toisensa jälkeen. Kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista? Kiitos Jumalalle, Jeesuksen, Kristuksen, meidän Herramme kautta. Roomalaiskirje 7, 24-25. Eräänä päivänä Jeesus tulee takaisin suorittamaan täydellisesti
loppuun pelastustyön, jonka hän aloitti, kun tulin uskoon. Eräänä päivänä hän vapauttaa minut pahan läsnäolosta ja vaikutusvallasta. Juuri tästä syystä roomalaiskirjeen 7. lukuun huonoja uutisia seuraavat roomalaiskirjeen 8. luvun hyvät uutiset. Me, joilla on hengen esikoislahja, mekin huokaamme sisimmässämme odottaen lapseksi ottamista, meidän ruumiimme lunastusta. Roomalaiskirja 8 ja 23. Juuri tässä on suurin ja ylevin syy siihen, ettei liha ja veri voi periä Jumalan valtakuntaa. 1. Korintolaiskirja 15 ja 50. Taivaaseen pääsyyn tarvitaan lunastettu ruumis. Ruumiin täytyy olla vapautettu synninlaista, joka muuten toimii sen jäsenissä. Tässä ajassa henki on altis, mutta liha on heikko. On kuitenkin tuleva päivä, jolloin ruumis ei enää ole este hengelle, vaan täydellinen kanava, jonka kautta kirkastettu mieleni, tahtoni ja tunneelämäni ilmaisee itsensä. Juuri nyt sielumme on sisäänpäin kääntynyt. Eräänä päivänä meidät kuitenkin puetaan vanhurskauteen ja samalla sielumme kääntyy ulospäin loistavana ja kirkkaana. Tuskin maltan odottaa sitä, että minut puetaan vanhurskauteen. Ei jälkeäkään synnistä. Tulee olemaan todella ihanaa seistä, venytellä ja päästä taivaaseen. Mutta tulee olemaan vielä ihanampaa ylistää puhtain sydämin. Hajamielisyys ei enää pilaa ylistystäni. Teeskentely ei turmele sitä. En ole enää puolisydämisyyden vammauttama. Sydämeni liittyy sinun sydämeesi ja pulppua ylitse kuohuvaa ihailua. Viimeinkin pystyn seurustelemaan täydellisesti
isän ja pojan kanssa. Minusta tämä tulee olemaan parasta taivaassa. Juuri.